Tervetuloa taas seuraamaan uutta osaa Hatred-pelistä. Tämä on siis kuudes osa, tai no niin, kuudes osa. Kuudes osa, joka niinku tätä minun niin sanotusti virallista sarjaani. Ja tämä on siis level 6. Jatketaan siitä heti sitten. Mä en nyt oikein tarkkaan aivan, me ajettiin autolla sinne paikkaan. Vaikka en mä itse sinne kyllä ajanut, mutta tavallaan ajettiin sinne paikkaan ja sit jatkuu siitä, piti tappaa kai 100 ukkelia tai vihollista, tai no ei voi sanoa vihollista, tai no on tavallaan tän vihollisia, tän hahmon voisi sanoa, että ne on se vihollisia. Ei se väärin ole niin. Joo, tätä en kuuntele sit yhtään, kiitos. Tätä kunnon musiikkia tulee, niin olkoon tulematta sitten. Tää kääntyy vähän huonosti tää auto. Onks side questeja? Ei näytä nyt olevan yhtään vielä. Tuolla näyttää räjähtävä. Vois katsoa tän paikan muuten läpi ensiksi, ettei täällä ole mitään tohon ajan, niin varmaan räjähtää. Ei näemme. Tuolla on jotain ihmisiä. Alright. No. Onks täällä juna? Haluaks mä vaan? Harmi, ettei juna ajaa päälle. Damn. Panoksia on ton verran, pitäisikö säästää? Eikö ei mulla edes ollut pistooli käytössä tää. Huomasin vaan. Pistooli mun piti ottaa. 100 on aika paljon, kyllä. Kyllä nopeasti tappaa, mutta se juna ei varmaan räjähdä. Niin läpi tosta. Eikö tossa on tommonen? Räjähtikin nopeasti. Ei täällä muuta olla täällä sitten. Ihmiset karkas kaikki. 96 jäljellä. Otetaan tää auto sitten, jos se on vielä tässä. On se tässä. Mihin se olisi lähtenyt? Jääks mä nyt jumiin? Ei. Nää raiteet on perseestä. Ai sorry. Cause the train crash. Mitä mun pitää tehdä, että mä saan semmosia aiheutettua? Jaaha. Minkä sitä olen menossa? Mites mä saisin semmosia aiheutettua sitten? Ilmeisesti tän avulla. Voi perse! Sinne meni mun autoni. No, oh well. Nyt itkettää. Saatana. Mun auto räjähti. Mä en oikeesti edes tiennyt, että siinä tollain käy. No, whatever. Se tuli tehtyä. Damn. Mä olisin halunnut ajaa, olisin päässyt nopeampaa. Mut näin, mä en sitten ajakaan, kun olis sen tietysti voinut siitä siirtää jonnekin muualle, mutta en mä nyt olettanut, että se tohon tulee. Pääseekö sen sisään vielä? Ei tarvitse päästä. I can't get in. No niin, sit jatketaan matkaa. Ei, ilmeisesti kävellen. Tai juosten. Mutta täytyy nää ihmiset saada hengiltä nyt. Loppuu varmaan panoksetkin jossain vaiheessa. Perhana! Damn!
Se on vieläkö kuollut? Die, die. It's time for you to die. Tää menee tästä läpi, hyvä. Kuoli tohon. Sä menen minnekään. Joku ei sinne olekaan mitään aitaa. Jäätte siihen, jäätte seisomaan. Teidän pitäis paeta. I show no mercy. Koska mun on pakko tappaa teitä, että mä pääsen eteenpäin. Valitettavasti. Telottaminen ei ole pakollista, mutta... Se on mukavaa. Oh, loppupanokset pistollista. Damn. Mä en tiedä, pitäisikö käyttää. No ehkä mä käytän tätä, kun poliiseilla kuitenkin haulikoita sen verran, että... Kuolkaa. Sä et mene minnekään. Stop right there and stay. Mitäs ladata välillä? Tuolla on joku paikka. Mikä toi kartassa olevaa? Siellä on vihollisen asekin. Joku ampuu jostain. Kartassa näkyy aseellisia, mut... Mitä se ampuu? Tuolla! Seinän läpi! Onks toi asekauppa tai joku? Ei. Onks toi joku... Kill the weapon traders. Jahan on tommosia. Okei. Okay. On mielenkiintoiset aseet. Oh fuck! Tosta ei pysty ampumaan edes. Näin mä. Tapetaan kaikki. Oikeesti hei! Nyt toisen suuntaan. Kattoo ne toisesta suunnasta tulee heti. Nyt oli kyllä aika rage. Äijä oli vihainen selvästi, kun hakkas noin monta kertaa. Kai se oli nainen se, ketä kuoli äsken, ainakin kuulosti sille. Tosiaan merkitystä. Mulla olisi kyllä tota... granaattia ja tollasta, mut... Toisaalta... Perkele. Ei ehdi tekemään mitään, kun heti tulee. Et sä kuollu vielä. Se ei kauhean moni mennyt kyllä. Tai eiköhän tää on helppo. Oho, se tuli tapettua aika monta. Bitch! Mä en tää vielä oo tehnyt tää. Mä tein tää loppuun. Eikö mä tein sen jo? No. Siihen kuoli. Potkuun. Fuck. Mulla on haulikkoja. Ja se tää on. Viekin heiti. Kikääs. Kun se tyttää palaamaan tää paikka. Tää on sitten nyt panoksen lisää. All right. No, kai mä otan ton sen tilalle sit. Voisi ton aseen vaihtaa, kun loppuu kuitenkin panokset tosta.
Enkä mä usko, että mä saan tohon lisää edes. Otetaan täältä panoksia nyt siihen niin paljon kuin saa. Ei enempää taida saada. Holy shit! Nyt jatketaan eteenpäin. Onks täällä mitään? Ei tässä ole mitään granaattia eikä mitään. Tai mulla on kyllä täydet, tai ei mulla taidakaan olla, kun mä en ole varma muuten edes. Alright. Noin hienosti siitä. Mä en vitti käyttää tätä. Käytä mieluummin haulikkoa tässä nyt. Siihen saa panoksia lisää aika suht nopeasti. Tehtävä oli, pitää lähteä täältä. Ok, sit lähdetään. Leave the train station. Damn! Eks tästä pääse? Pääsihän. Valitettavaa, että niin kävi. Nyt on kyllä aika pitkä matka. Tai sitten vaan musta tuntuu siltä. Tai ei pääse tästä menemään. Mitä helvettiä? You serious? Päästäkää pois täältä. Eikö tää pääse näitten yli? Mitä helvettiä? Katsoks, mitä vit... What the fuck? Onks tää oikeesti tämmönen, että täytyy kiertää tuolta jostain perseestä? Tää ukko osaa hyppää taidon yli. Mikä vitu vammanen tää nyt on? No tosta se kyllä pääsee, mutta ei se pääse takas vai? Mitä helvettiä? Liian korkea vai? No perkele, kiertään sitten. Perkele, pitää kiertääkin. Ei helkkari! Kuinka paljon mun pitää kiertää, eikä mistään saa autoa vai? Helvettinen taitoja. Oh god. Hemmettikö se auto räjähti? Mä oon ihan hukassa nyt, kun mä en yhtään tiedä mihin suuntaan mun pitää mennä. Ja tosta ei pääse yli. Mistä tosta mukaan oikeesti pääse? Minkä hemmetin takia ei? Ei sinne pääse. Mitä? No mennään sit ylemmäs. Vittu vituuttaa, mä menen tänne. Ei olisi pitänyt tehdä sitä poliisiauto. Poliisit tuli. Tuossa on mistake. Voi helvetti! Tuolla on umpikuja, ei helkkari. Ja täälläkin! Ei vittu, eikö tää mistään pääse mihinkä? Mun menee hermot ihan oikeesti. Mä kuolen tähän sen takia vaan, kun mä tapoin noin, että tässä pelissä... Ei vittu, oikeesti voi olla näin vammanen. Joko ei mistään pääse mihinkä. Mitä hemmettiä, noin vähän. Se merkki katos kartalta nyt, se mistä pääsee sinne. Pitäis päästä pois ja... Mä en yhtään tiedä missä on. Eikö mitä? Ei helvetti, mä otin itselleni uuden tehtävän. Voi saatana. Oh fuck. Well. Nyt se paiheutin tämä. No. Ei se nyt näin vaikea voi olla. Jesus, Jesus, Jesus doesn't help. Missä se paska paikka on, missä mä äsken olin? Helvetti, tää juna on pitkä. Tuu mä etyvettä nyt taas, että mä pääsen tehtävä.
Train Station. Mikä on? No niin, nyt aika tuntuu vähän siltä, että sieltä tulee joku. Ai saatana, täällä on nää ovetkin. Ei toi nyt suojaa yhtään mitään. Tietysti tota niitä aseita. Et tota! Perkele. Kyllä niitä alkaa tulemaan nyt tällä kuseessa kohta. Satana mulkku ammuit mua. Mitä laitetaan tässä saatanan asetta? Perkele. Jaha, teitä on taas täällä. Saatana, teidän kanssa kuolkaa te. Vieläks sä lataat sitä asetta? Tästä loppuu panoksesta aika nopeesti. Tää tehokas ainakin. Ja pitäis päästä telottamaan porukkaa, mutta kun ei pääse. Ei helvetti, mitä te olette? Voi perkele! Mitä hemmettiä tossa oikeesti voi tehdä, kun tuolla on miljoona ukkelia ympärillä? Mä en yhtään ymmärrä, mitä tossa voi tehdä. Ja tässä noi osuu ihan varmasti jokaisella kudilla. Aina kun ne näkee, koska ne ampuu sit 100 kilometrien päästäkin. No ei nyt ehkä kilometriä, mutta metrien päästäkin, satojen metrien päästä sua. Tai no ei satojen, kymmenien metrien päästä ampuu sua sitten, kun sä lähet karkuun. What the fuck? I got no time for this. Mitä vittua? Mihin ne menee? No minä autan sinua tämän kerran ja viimeisen kerran. Saatana. Tuo paljon auttaa tuo hyppiminen. En mä tiedä. Minkä aseen on, että sä oot hyvän aseen, mutta... No, ehkä mä otan sen kuitenkin. Saanko tästä lisää panoksia? Sai. Vieläkin. Nyt on ainakin panoksia. Tällä aseella pitäis pärjätä. Mercy! Vittu, sä et tiedä mitään armosta. Saatana, kun ammuit mua. Sorry. Paljon noita jäljellä. Vittu, mä kuolin 2 kertaa jo, ei helvetti. 21 jäljellä. No itsepä aiheutin tämän saatanan perkille. En ois tiennyt, et siin tollaan. Toi ei ainakaan kuollut tuohon. Mitä on tapahtunut?
Ei saatana! Ei vittu, mä kuolin taas! Ei vittu, se... Mä en käsitä, mä heitin naatin jäpän viereen. Ja se ei kuollu niinku siihen. Mä en ymmärrä yhtään, miten on mahdollista. Siis ei niinku mitään tapahtunut. Se ei niinku liikahtanutkaan. Ei mitään. Mä en käsitä. Oliks tää se? Eikö joo, joku taisi muuten valittaa tästä tuolla netissä tota... Steamissa jotain tästä kutoslevelistä, kun on niin vaikeeta. En mä tiedä. Vaikee. Mitä sanaa mahtu käyttää, mut... En muista, että sulla mitään vaikeeta. Muuta kuin se, että vittu, mä kusin tää itte. Vittu! Mutta asetu tehokkaat. Voi tässä saa healthia oikein, kun... Ei tässä niinku kaikki noin kuolee, no jäpäät. Eikä tässä pääse suojaan, kun... Siis tässä pelissä on se huono puoli mun mielestä, tässä ei niinku... Mä en oo päässyt suojaan oikeesti mihinkään vielä tässä. Kunnolla. Sillä että mä pystyis välttämään tuommoista kauheita massaa, mikä mun kimppuun tulee. My god. Puun taakse ei pääse. Joten heti kun ne tulee tuolta, niin heti ne osuu. Mut toisaalta se on yhtä helppoa mullakin. Vittu, kun tää penkien yli ei pääse. Missä? Bitch! Tässä päästä elävänä tonne vai? No mitenköhän vituussa? Terminaattori saatana, kuole! Nyt edelleenkin. Mä kysyn, miten mä pääsen tonne? Mä en pääse ton puskan läpi. Mulla ei edelläkään mitään kärryä, miten mä pääsen tonne, ellei mä sitten pääse sinne täältä kiertämällä. Tarvin panoksia. Ja mä en saakka panoksia. Mulla on panoksia ihan tarpeeksi. Oh my god. Tää on kyllä ehdottomasti vaikein tähän mennessä. Tai ainakin tää tuntuu vaikealta. Kun... Sieltä, että jätä juna-asema, mutta kun... Mä en edes pääse tonne paikkaan, mihin pitäisi mennä. Ja siellä on ihmisiäkin! Mitä helvettiä? Eikö sinne pääsee tosta... Eikö tuolla? Ei perikille, kun sinne pääsee tosta. Eikö mä ollut tuolla kerran jo, mun mielestäni? Mitä ihmettä? Häh. Ihan outo. Antakaa nyt uusi tehtävä tän takia, kun mä tapoin tän yhden. Fuck! Perkele! Yritänyt sit ampua tollasta. Sulla on ase tietysti. Sä et ota sitä. Tai otit sen, mutta perkele! En tiedä kuinka tehokas toi on, mut... Osuu muuhun. Mitä vittua? Mitä vittua? Se heitti sen tohon. Saatana. Miks tää pääsee vaan? Tää. Räjähtihän se vihdoinkin. Mä en tiedä, olisiko sitä pitänyt. Tai ollut niinku pakko räjähtää. Mutta räjäytin kuitenkin, kun siinä oli. All right. Tää tässä oli varmaan tässä. Tää oli toiseksi viimeinen taso, käsittääkseni. Sending an army to fight me. Good. More corpses. Time to head downtown. Sewell is hungry. And Sewell is also... Thirsty.
No olisi tietysti ne voinut olla liekin heittimellä tappaa ne, ketkä mun kimppuun kävi, mutta jos mä nyt säästäisin vaikka tähän sitten. Tähän viimeiseen. Ihan sen takia kans, kun ei sitä tiedä mitä täällä tulee vastaan. You're not a hero, don't be ashamed of retreating. Hunt down civilians and be back in full strength to fight again. Mikähän hemmetin takia tää musiikki meni päälle? Okei, sitä ei saa pois. Okei, tää oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Ensi kertaan. Moro!